nyt. Terve, terve. Tänään maistellaan pillisakee lähikaupasta. Toisessa on demonin pää, toisessa on kukkia. Nyt se pilli. En tiedä yhtään minkälaista. Sitten mulla on tämä legendaarinen aamupala sake, mikä on ihan jees, sanotaan näin. Lähdetään tosta. Apua. Joku aikuiskoskus. Oh, kato, teleskooppipilli. Kaikkea ne japanialaiset keksii. Lähdetään tästä maistelemaan tämmöstä demoninpää sakea. Tässä ei ole prosentteja mainittu missään. Yritin kattoo. En näe, ei mitään. Tää oli muistaakseni, joo, 15 prosentista. Vittu väkivalla. Vittu teleskooppipillillä sais. Saket ei oo ihan mun lemppareina. No itse asiassa. Vai. Semmonen käynyt etikkaviini. Ota herkullisia katkarapusipsejä, jotka haisee ihan kuvottavasti tähän väliin. Nyt mä keksin minkä takia, että tässä on tää reikä, mistä mä toisen puhkasin, elikkä se olisi tarkoitus avata, että se saa happea, että sä pystyt juomaan sitä nopeammin tätä purkista, koska tätä ei pysty nautiskelemaan. Tai sit sulisi tämän pillin kautta normaalisti. Itse asiassa. Mietin hetken aikaa, mikä tästä maasta tulee mieleen. Kyllä, klassinen pöytäviina. Mieto pöytäviina. Sille 15 prosenttia pöytäviinaa, ei kännäämiseen, vaan nautiskeluun jokaiselle pöytäviinan ystävälle. Suosittelen, jos joskus olette täällä päin. Sitten poikos tässä oli potkuja pakko tarkistella. Tää ei ilmoittele mitään, mitä tässä on. Maistetaan. Tästä herkkujuomaa sitten. Oho. Toi vaikka tohon noin siksi aikaa. Sillä rimpsis. Tämähän on niinku, tää on oikeesti mun lemppari. Ihan sakeista. Tää oikeastaan maistuu niinku lähdevedelle. Ties vaikka tää olisikin jotain alkoholia tai vodkaa. Helmenen länsimaalaisille. Kiva, kiitos ja Venom.